Nyt on tullut painosta lukion uusi lakikirja. Ja tähän kirjaan on siis koottu kaikki kurinpitokeinot lukiolaista, joissa kerrotaan muun muassa opiskelijoiden velvollisuuksista sekä opettajien ja rehtoreiden oikeuksista käyttää erilaisia kurinpitokeinoja. Mutta sen lisäksi tähän on koottu 36 rikoslain kohtaa, sillä yli 15-vuotias opiskelija saattaa syyllistyä kiusaamalla lainvastaiseen tekoon eli rikokseen. Ja näitä rikospykäliä täältä löytyy useampia ja näissä kaikissa kerrotaan sitten myös, minkälaisia tuomioita näistä saattaa tulla. Ja tämä kirja olisi todella tärkeää, että sen tietäisivät niin opettajat, opiskelijat kuin opiskelijoiden huoltajatkin nämä lakeihin perustuvat yhteiset säännöt. Niin kenties me saisimme hieman sujuvamman ja turvallisemman opiskeluarjen ja myöskin rikoslain tunteminen estäisi tulevaisuuteen vaikuttavat hölmöilyt. Jos kiinnostut, tule käymään verkkokaupassani ostoksilla. Hei!